koska sitä saa, milloin sitä saa niin kuin reippaasti, että sitä voi markkinoida. Siellä on 11 000 ihmistä odottamassa. Mitä mä en osaa laittaa sitä tohon paikalleen? Sun kun haluaa elättää maalla ja asua, sun pistettävä siihen Virmoon pyörät alle ja mentävä sinne, missä on asiakkaita. What if we pulled together €1 million immediately? Mä rakastan sua. €3 million. I think it takes more than that. Saadaanko joku lyhtökauraa?